Jätteiden syntyminenhän on osa mitä tahansa toimintaa. Se on myös porotaloutta koskeva asia. Mutta porotaloudessa ei tarvita jätelupaa, joka vaaditaan sitten isommilta toimijoilta. Porojen tarhauksessa kertyy ruokintajätettä ja poron lantaa. Mutta jos ruokintapaikat on suunniteltu hyvin, on tämä jätteen talteenotto mahdollista tehdä koneellisesti. Porolantaa voidaan hyödyntää sitten poromiehen puutarhassa ja viljelyksillä. Uusi jätelakihan tuli voimaan vuonna 2012 ja se velvoittaa meitä toimimaan sen määräysten mukaisesti. Tämän uuden jätelain seurauksena jätehuollon etusijajärjestyksen noudattamisen valvontaa tehostetaan. Samaten jätehuollon toimijoiden valvontaa ja seurantaa tehostetaan. Ja tässä uudessa jätelaissa on osa käsitteistä muuttunut. Esimerkiksi ennen ongelmajätteenä tunnettu jäte tunnetaan nykyään vaarallisena jätteenä. Jätelaki määrittelee jätteiden käsittelyn etusijajärjestyksen. Kaikessa toiminnassa on ensisijaisesti vähennettävä jätteiden määrää ja haitallisuutta. Jos jätettä kuitenkin syntyy, jätteen haltijan ensisijaisesti on valmistettava jäte uudelleenkäyttöä varten ja toissijaisesti kierrätettävä se. Ja esimerkiksi tämä tarhauksessa syntyvä jäte on hyvä kierrättää, kompostoida tai kierrättää siellä omilla viljelyksillä. Jos kierrätys ei ole mahdollista, jätteen haltijan on hyödynnettävä jäte muulla tavoin, muun muassa energiana. Paperinen jäte on hyvä polttaa tilalla. Jos hyödyntäminen ei ole lainkaan mahdollista, jäte on loppukäsiteltävä ja loppusijoitettava. Porotaloudessa syntyy muovijätettä rehupaaleista, sieltä rehupaalien muovikääre ja verkko ja sitten apulantasäkkejä ja suusäkkejä. Ja porotalouden toimija on vastuussa näistä jätteistä. Ja tämmöiset paalien verkot ja kääreet tulee kerätä pois sieltä ympäristöstä. Etenkin nämä paaliverkot voivat olla vaarallisia poroille. Muovin hävittämisessä tulee toimia kuntakohtaisten määräysten mukaisesti. Kysy toimintaohjeita omasta kunnastasi. Porotaloudessa käytetään myöskin lääkkeitä ja joissakin porotalousyksiköissä voidaan käyttää myös torjunta-aineita. Nämä tulee säilyttää omassa suljetussa kuivassa tilassa, mieluummin lukitussa kaapissa omissa pakkauksissaan. Vanhentuneet lääkkeet voidaan toimittaa apteekkiin. Sitten vaaralliset aineet, kuten öljyt ja polttoaineet, tulee turvallisuussyistä säilyttää omassa erillisessä tilassaan kauempana talousrakennuksista ja koneista. Missään nimessä niitä ei saa säilyttää samassa tilassa elintarvikkeiden ja rehujen kanssa. Vuototapauksissa öljy ja polttoaine on oltava kerättävissä talteen. Lisätietoa asiasta löytyy porotalouden ympäristöoppaasta, joka valmistuu loppuvuodesta 2014.